Hyvää iltaa. Anteeksi, hieman räjähtänyt ulkonäköinen, mutta olen juuri tullut jumpalta ja painan kuitenkin päälle, niin etten näytä nännejä teille tällä kertaa. Päätin sitten taas, että ihan järkyttävä määrä on tullut tosiaan palautetta ja kysymyksiä ja höpinää aiheesta ja aiheen vierestä. Käydään tässä nyt ensimmäiseksi ihan tämän päivän sessiot läpi. Mun piti tosiaan penkata seuraavan kerran vasta lauantaina. Jostain kumman syystä sitten sain tänään tyhmän idean lähteä penkkaamaan. Kovalla innolla haluaisin tehdä sen 180 kympiksi, mutta eihän se ihan putkeen mennyt. Se sama seiska tehtiin tosiaan uudestaan ja nyt viimeinen toisto tehtiin merkistä ja sit vähän kokeiltiin 200 kiloakin. Mut siitä voitte tarkastella treenivideo. Ja kaikenlaista muutakin kivaa tuli taas tehtyä salilla. Se on taas tullut sellainen kiva hauskuus siihen hommaan mukaan. Ei sattunut tänään tosiaan mihinkään. Ja oikeasti työnsin ihan apinan raivolla, että en jättänyt yhtään varastoa. Ja siltikin oli oikein kliffaa meininkiä Kirkkonummen liikuntakeskuksessa. Sitten tähän tosiaan teidän kysymyksiin. Katso taas. Täällä on meikäläisen joku vanha lyön säkkiä tossa, joku video. Mä en ole ikinä oikein osannut kyllä lyödä, että mä en ole ikinä jaksanut pitää oikein käsien ylhäällä. Suojaus on ollut huono. Alkaa etuolkapäätä polttamaan ja no. Tässähän joku se sanoikin, että eihän se nyt oikein osaa lyödä, mutta räjähtävyyttä löytyy. Kuulemma nyrkkeily on harrastanut, mutta ei ole tällainen laji. Joo, tosiaan on harrastanut. Nyrkkeily tavallaan vei meikäläisen tuolta pahoilta polulta pois ja tulin sen kautta tähän urheilumaailmaan. Vaikka se ollut mun laji, mutta silti mun sydämeni aina hieman niksahtaa, kun pääsen salille, nyrkkeilysalille. Ja se on se nahkasäkkien tuoksu ja se, siinä on sellainen oma juttusa kokosi hommassa. Ja se on kyllä tosi kivaa meininkiä, mutta se ei ollut vaan kilpailulaina mulle sellainen, että mä tykkäisin. Mä tykkäsin kyllä siitä nyrkkeilyn, kuinka rankkaa se on ja kuinka omistautumista se vaatii. Mä tikkasin siitä tosi paljon, mutta mä en ollut vaan kovin hyvä siinä. Toivon, että se ei tule tänne. Tosiaan toivon. Allu on yksi koko podiskenen hienoin mies, mutta aivan liian hieno tänne. Mä en käsitä ihan kaikkia näitä teidän. Esimerkiksi mä en taju, mitä tarkoittaa lurkkaaja. Anteeksi, mutta olen 33-vuotias heppu jo. Ja silloin kun mä olin nuori, niin ei ollut interwebbejä. Ja teidän tällaiset jotkut sanat menevät hieman miltä tuolta, mutta koitan pysyä kärryllä. En nyt sanoisi, että ei, siis ihan mukavahan tää on tulla juttelemaan teidän kanssa. Kun te juttelette meikäläisestä, niin ehkä vähintä voi olla se, että kun tästä asiasta nyt tiedän, että täällä höpistää meikäläisestä, niin vastailen ainakin kysymyksiin. Kysymyksiä tulee nähtävästi siis niin paljon ja kaiken näköistä muuta löpinää, että on helpompi vastata se tälleen videomuodossa. Anteeksi, tämä pieni hengästyminen ja tällainen raihnainen oloni, mutta tosiaan tulin jumpalta juuri. Pakko arvostaa. Allu ainoa jäbä, joka sanoi, että dope auttaa ihan kirosanasti. Eikä ikinä olisi samoissa lihoissa tai pystyisi samaan ilman roipetta.
Yleensä kaikki douppaajat vaan sanoo, että kova työ on se, joka ratkaisee, ja doupilla lähinnä marginaalista tai henkistä hyötyä. No, mitä sitä kiertelemään? Kyllä se douppi jeesaa aika kovasti. Tosin joillakin enemmän, joillakin vähemmän. Jokainen meistä on yksilöitä ja näin päin pois. Kyllä se meikäläistä on jeesannut paljon. Tosin kyllähän tässä on jo niiden juttujen kanssa aika kauan jo leikittykin, että jotain olisi saanut ihan tehdä väärin, jos ei edes pikkasen olisi runkoon tarttunut lihaa ja vähän voimaakin. Tässä sitten vähän keskustellaan, että testosta ja sen sellaisesta. Täällä oli aika paljon kaiken näköistä kysymyksiä. Ootas vähän, kun mä scrollaan tästä vähän alaspäin, mä oon oppinut näitä slangisanoja. Ootas, joo. Tässä on aika paljon nähtävästi tapellaan tästä roinahommasta. Onko se joku tabu vielä niinku? Mun mielestä se on, tai siis niissä piireissä, missä mä pyörin ja tai piireissä, missä pyörin. Alue ei piireissä hirveästi pyöri, kun aika menee työpaikalla tai sitten kotona tai sitten salilla. Mutta anyway, kaveriporukka on sellainen, että aika lailla melkein kaikilta löytyy jonkunnäköisiä kokemuksia aiheesta. Mun mielestä se ei ole enää juurikaan minkälainen tabu tai sellainen, että siitä ei voisi puhua. Tai nyt on vuosi 2015 ja ei mulla ole oikeastaan minkäänlaista sellaista, mikään ei sido mua sanomaan jotain, mikä pitäisi tälle yleissivistyneesti sanoa, että kukkahattu tätit ovat onnellisia. En ole tosiaan minkälaisia ADT-sopimuksia kirjoittanut ja kisaan sellaisissa kisoissa, missä ei ole testejä. Ja en sano, että kaikki siellä jotain käyttää, mutta suurin osa kyllä ainakin. Ja kun nyt sitten puhutaan sellaisista ihmisistä, ketkä tässä meikäläisenkin kanssa kilpailee sinne, ketkä on vähänkin menestynyt, niin kyllä niillä jonkunlaista kokemusta tästä hommasta on. Katsotaan. Ilmeeni illalla salilla, kun Allu vastasi meille ja sain uutta boostia treeniin. No oikeastaan ihan vitsin hieno homma, jos saat boostia siitä treenin, että meikäläinen sulla höpöttelee, mutta oikein, olen erittäin otettu tästä. Allan oot hieno mies, kyllä tuntuu hyvältä kuulla tällaista. On aika harvoin, kun meikäläinen saa kuulla tällaista palautetta. Kerta nyt kysymyksiin saattaa saada vastauksia, niin miten lähtisit nostamaan penkkitulosta, jos tavoite on ohjelmassa sekoittaa voimaa ja podausta? Vaihdoin joulun alla kolmijakoiseen ohjelmaan. Treenattua on niin useamman vuoden kaksijakoisella. Rinta, selkä, olkapäät, kädet ja jalat, vatsat. Tällä hetkellä teen rinnalle kolme liikettä, joissa ensimmäinen on penkki ja siinä pyrin nostamaan volyymia, jonka jälkeen tiputan volyymia. Ja lisään painoa. Tyyliin 2x4 ja siitä sitten 5x6. Volyymin tiputus ja kovempi rauta. Seuraavat kaksi liikettä enemmän pumppailua 8-15 sarjoilla. Olipas siinä. Tyhmälle voimaille paljon kysyttävää. Kovin optimaalista ei ole sekoitella voimaa ja podausta samaan aikaan, mutta jos näin halajaa, niin miten lähtisit liikkeelle? Olisiko järkevää jakaa treenit voimaan ja podaukseen? Esim. Kierto läpi voimatyyliin, seuraava kierto podausta, sitten voimaa jne. No juurikin näin. Itse asiassa vissiin tuo
Markus Heinänen taitaa tehdä juurikin näin, eli silloin voimaviikot ja sitten silloin NS-pumppiviikot. Ja sehän on varsin toimiva systeemi. Mutta se sitten tietysti, että jos haluaa oikeasti tehdä voimaa, niin sit pitää vaan tehdä voimaa. Unohtaa se podaus. Tai sitten jos haluaa tehdä isoja lihaksia, niin sit pitää vaan podata. Toivottavasti pääs edes jonkunlaisen vastauksen sana aikaiseksi sinulle. Kiitos videosta, Allu. No ole hyvä, tässä tulee toinen. Allan, pystytkö enää pystypunnertamaan ja kuinka olennainen osa päivittäistä penkkitreeniäsi on vinopenkki kautta pystypunnerus? Teetkö ollenkaan? Korvasitko liikkeitä mitenkään, jos et pysty tekemään kumpaakaan? Pystypunnerus on ollut pitkään pois mun ohjelmastani. Mä sain sillä tosiaan nuo etuhartiat kipeäksi, tai siis luultavammin kiertäjät kipeäksi. Ja en itse siitä punnertamisesta, vaan siitä heilahduksesta, kun mä nostan ne tänne harteille. Niin mitä luultavammin siinä mä oon jo aikaisemmin saanut oikean käden kiertäjää paskaksi. Ja se jäi silloin kokonaan sitten pois. En oo sitä korvannut millään tavalla. Ja pystypunnerusta teen laitteissa, mutta hyvin, hyvin keskitetysti nykyään. En pyri siinä isoihin painoihin, enkä pyri siinä tavallaan jousunohteeseen treenin ollenkaan, että ne ajat on ohi. Vinopenkkiä myöskään en tee enää ollenkaan. Joskus aikoina tuli tehtyä paljonkin, mutta en enää. Enkä korvaa tosiaan niitä liikkeitä mitenkään, että olkapäät tulee tehtyä ihan vaan sivuolat, takaolat, etuolat ja epäkkää. Koitan eristää niitä. Aika vaikeatahan se kyllä on, mutta koitan eristää. Mitä penkin apuliikkeitä teet ja minkälaisilla toistoilla? Mikä niissä on tarkoituksena, kun joku homo pumppailee eristävää ojentalle ja joku taas rytkyttää nekin isoilla painoilla? Miten saa apuliikkeet tukemaan parhaiten nimenomaan kovaa penkkiä? Hyvä kysymys. Itse asiassa apuliike on suunniteltu juurikin sellaiseen kohtaan sinun punnerustasi, missä sulla tulee failure, mihin sä jäät. Sitä kohtaa sun pitää saada kohennettua tällä apuliikkeellä. Esimerkiksi juuri, että jos sulla jää ojentajille, kun punnerus siirtyy ojentajille, ja sun ojentajat hyytyy, niin silloin sun tarvitsee apuliikkeellä saada ojentajin voimaa. Ja kun nyt nimenomaan puhutaan kovasta penkistä, koitetaan saada kovaa penkkiä aikaiseksi, niin unohdat tavallaan eristävät ojentajaliikkeet ja rytkytykset, vaan teet oikeasti ajatuksella isoja painoja käyttäen ja erittäin simuloiden kuitenkin aika pitkälti sitä punnertamista. Sanoisin, no dippipunnerus on itselläni erittäin hyvä siihen. Kapea penkki on hyvä siihen, lattiapenkki on hyvä siihen. Oteleveys tietysti merkitsee paljon. Kun nyt ojentaja tehdään, niin tietysti sitten pitäisi olla kapeata otetta. Niillä mä lähtisin tekemään. Ja tosiaankin ihan omana päivänä tekisin se, vaikka se on apuliike nimellä, niin tekisin sen toisena penkkiharjoituksena kokonaan tuon apuliikkeen sitten. Eli maanantain esimerkiksi penkki ja sitten olisikin kapea penkki pinnoilta tai lattiapenkki, kapea penkki, kapea lattiapenkki esimerkiksi torstaina tai perjantaina. Ja siinä pyrkii käyttämään isoja painoja. Anteeksi röyhtäily, niin olen taas vetänyt kilon rahkaa. Katsotaas, mitäs muuta täällä on. No joo, tietysti olisi vähän saanut paremmin kerrottua tuosta asiasta, että olisi kertonut vähän enemmän, että mihin se
Frank Junnaa. Kyllä arvostushenkilö on kasvo taas. Onko se kasvanut joskus aikaisemminkin? Puolenvälin tienoille tosiaan, niin, siis puolenvälin tienoille se Junnaa. No se on ojentaja hommaa, tarvitaan sitten. Ja aika lailla sanoisin, että noin 2-3 senttiä alemmaksi siitä, mihin se jää, niin siitä lähdet työntämään. Esimerkiksi pinnoilta kapealla otteella on aika kova siihen. Allan on hieno mies. Tätä nyt on enemmänkin tätä. Hieno mies. Hieno mies. Aha. Allu on hieno mies ja esikuva itselle penkkipunnerruksessa. No, se on kyllä oikein kiva kuulla. Miten parantaa rinnalta lähtöä kisanostoa harjoitellessa? Normisalipenkin ja kisapenkin ero on 30 kiloa. Jösses! Siinä on kyllä jotain tehty sitten jo harjoituksissa kovasti päin honkia kyllä, kun noin iso ero on. No kuule, rinnalta lähtöön tarvitaan voimaa sinne rintaan, räjähtävyyttä. Tarvitaan ensinnäkin sellaista, se että se ei vie kovinkaan paljon sulta energiaa pysäyttäessä siihen rintaan, niin sitä pitää vaan harjoitella. Kuule, unohda salipenkki ihan kokonaan. Sille ei ole hevon kuusen väliä. Kun sä nähtävästi kuitenkin kisaa, jossa kisapenkkiäkin harjoittelet, niin unohda salipenkki. Sille ei hirveästi ole väliä, vaan pyri simuloimaan isommilla raudoilla. Se, että jos sä teet jotain kymppejä, niin se on, no, salipenkkejä voit tehdä niihin, kunhan vaan runkuttelet menemään. Mutta kun sä teet isommilla painoilla ja toistoja tosiaankin on 3 ja vähemmän, niin silloin aina käyttäkää merkkiä. Aina käyttäkää merkkiä, niin se kehittyy siinä. Mutta tosiaan, jos nyt noin iso ero on tossa, niin nyt oikeasti vaan tarvitaan kovasti voimaa rintaan. Niitä on kaiken näköisiä erilaisia liikkeitä, millä se tulee. Mä oon nähnyt sellaisia mutkatankoja, mä en päässyt itse testaamaan, mutta mä oon kuullut, että ne on siihen hyviä kanssa. Ne tavallaan niin kuin uppoo syvemmälle. Ja saitteko sitä käsityksen tässä. Voimapuodilla mä oon ainakin nähnyt sellaisen tangon. Se on aika hyvä kans. Ja kuulostaa varmasti hassulta, mutta kaiken näköiset vipuvarsitaljat ja pegdekit tekee oikeasti voimaa siihen rintaan. Niitä voi vähän rynkyttää isommallakin painoilla, eikä vaan tehdä niitä 20 sarjoja, että saadaan isot tissit. Oma niin kuin, rinta on paljon voimakkaampi kuin mun ojentajat. Ja syy on luultavasti siinä, että mä oon hinkuttanut hirveitä määriä juurikin näitä ristikkäistaljassa ja pekdekissä isoilla ja pienemmilläkin tietysti, mutta on ihannut aina isoja rintalihaksia ja on keskittynyt niihin paljon. Niin ehkäpä ne sen takia, sitä kautta ovat paljon voimakkaammat kuin ojentajat. Huikeeta, että saatiin Allu tänne vastailemaan. Toivottavasti saatte Termiksen kanssa kuvattua sen penkkivideon. Joo, eiköhän me jossain vaiheessa saada tosiaankin. Kyllä mä itse asiassa otin vähän tuohon Nysselään yhteyttäkin tossa, mutta en mä ollut kuulemma tarpeeksi kovassa kondiksessa vielä, että odotelles. Kai se ottaa yhteyttä sitten jossain vaiheessa, kun näkee huomattavaksi, että jokista kannattaa kuvata. Mutta silti Allan on kyllä Suomen kovin voimailija. Kato videon töissä sitten yöllä palkollisena. Ei ollenkaan huono. Ei ollenkaan huono. En sanoisi, että kyllä Suomen kovin voimailija on. Ei siinä mitään. Kyllä niitä löytyy paljon kovempikin jätkiä. Eihän tuo varsinaisesti voimailija ole. Joo. Sanoisin, että ravapenkkipunnertaja. Se alkaa vähän nuha tulla, ettei vaan. Tuossa videolla oli, että söin äsken kilon rahkaa. Miksi syödä kerralla 120 grammaa proteiinia? Onko tuo 30-40 grammaa kautta ateria paskapuhetta vai mitä? No just äsken vetäisin kuule uudestaan sen kilon rahkaa. Saattaa meikäläisellä olla tuo proteiinisynteesi vähän korkeammalla kuin
Norvi Tallajalla. Eihän se nyt automaattisesti muutu rasvaksi kautta ei imeydy, jos vedätkin 60 grammaa prodea. Niin, ei tosiaankaan. Ja voinen sanoa, että tuollaisissa noin kilon seteissä proteiinit, niin kuin rahka, niin syön, vedän. Ja en nyt viitsi ruveta teille tässä paitaa nostelemaan, mutta ei se hirveästi ole kyllä tuohon vyötärölle jäänyt. En nyt ruveta ottaa kantaa noihin Mannisen ja Savolaisen juttuihin. Kiitos Allan, olisi mukavaa, jos pystyisit vähän väliä seuraamaan, mitä langassa tapahtuu. Joo, nyt oikeasti kyllä täytyy sanoa, että mä töissäkin ihan lueskelin teidän juttuja ja kattelin koko ajan, lisää tuli kysymyksiä ja melkeinpä hymy huulissa tässä. Lueskelin ja katsoin, että ihmiset on oikeasti kiinnostuneita ja saadaan paljon kysymyksiä ja kommentteja aikaiseksi. Se on aina mukava niin tavallaan tehdä, suunnata tämä jollekin yleisölle tämä koko homma, kun vaan katsoa kuinka monta ihmistä esimerkiksi videon katsoi. Niin kun mä laitan videon tuubiin, niin katson, että vaikka 1000 ihmistä on sitä katsoa, niin ne on pelkkiä anonyymejä mulle, mutta tällä tavalla tämä on oikein mukavaa. Allani, sulla on tuollainen todella tuollainen pehmeä ja rauhallinen puhetyyli. Ehkä se on vielä semmoinen ekstra mauste näihin videoihin. Vai on rauhallinen puhetyyli? Se saattaa johtua siitä, että mä yleensä nauhoitan illalla ja mä oon aika väsynyt. Voisin mä vähän olla varmaan pirteämmekin. Monesti on ollut puhetta Allun penkkiä pienemmästä mavesta. Tähän on syyksi mainittu leikkaamaton tyrä. Löytyykö Allulta semmoinen piip kropasta ja onko vaikuttanut muut reeneihin? Löytyy ja on vaikuttanut reeneihin. Löytyy nivustyrä ja orastava napatyrä. Oikein mukavia juttuja. Kyllä tuntuu kyllä niin esimerkiksi Alataljassa. Sen takia en käytä vyötä ollenkaan missään tällaisissa liikkeissä, kun silloin se paine niin kuin tulee just siihen pahaan kohtaan ja se purkautuu siitä reiästä pihalle. Ei ole kiva. On oikeasti todella inhottava työntää sitä pattia takaisin, kun se sieltä tulee. Yäk. Sehän on suoli, mikä sieltä pullistuu. Käsittääkseni. Pikku Nyysselän kanssa sitä video sitten, kun mies on taas voimissaan. Kyllä, tämä on tarkoitus. Melkein tuli itku, kun Allu huomioi meidät. Todella hieno mies, ihaltava asenne tuohon punnertamiseen. No, punnerus on lähellä sydäntä ollut pitkään. Ja se on vähän tuollainen, omasta mielestä tuollainen kuningaslaji. Kun sä meet baariin, niin ei sulta kukaan kysy, että paljon sä kyykkäät, vaan se ensimmäisenä tulee kysymään, paljon sä penkkaat. Paljon penkki. Ja sen jälkeen se puristelee sun kättä ja haluaa vääntää sitä. Tää on ihan tuttua juttu. Mahtavaa, hienoa, että Allu tällä sivustolle eksyt. Semmosta kysyisin vielä, jos näihin vastailet, että oletko ikinä tehnyt tuolla Miken 2x6 systeemillä? Ja mitä mieltä olet siitä nimenomaan maksimin voima mielessä? Entä mikä on sinulle toimivin penkkiohjelma? Mulla ei ole varsinaista penkkiohjelmaa. Mulla on peruskuntokausi ja mulla on piikkauskausi. Peruskuntokaudella mä teen pitkiä settejä 10-8. Ja piikkausohjelma sitten on 10 viikon pituinen pyöreästi ja se aina suunnitellaan sen mukaisesti. Mihin tähdetään? Peruskuntokausi on aika sellaista peruskauraa tekemistä. Koitetaan vaan saada lisää rautaa, tankoa ja toistoa, saada tarvittava määrä. Se on sitten jo vähän vaikeampaa rakettitiedettä, kun lähdetään tekemään piikkausta. Ja mitä tuohon 2x6 systeemiin tulee, niin en ole ikinä kokeillut. Pieni tauko, minä käyn vessassa. Kanuna on ihan täynnä.